ilmastonmuutos, eli maapallon keskilämpötilan eksponentiaalinen kohoaminen ja määrittelemämme keskivertoilmaston muuttuminen toisenlaiseksi johtuu kasvihuoneilmiöstä. Kyseistä ilmiötä voimistavat ihmisten tuottamat ja maapallon atmosfääriin kerääntyvät kasvihuonekaasut. Jäätiköt sulavat, australialaiset paahtuvat ja keskilämpötila nousee. Entä sitten? Ilmastonmuutos on tämä suuri ja uhkaava asia, jota ei voi pysäyttää. Mutta miksi pitäisikään? Eikö olisi mukavaa, kun jokainen päivä olisi kesäpäivä ja aurinko paistaisi ja ei tarvitsisi enää ikinä pukea takkia päälle? Median mielestä paha. Mutta mitä ihmiset oikeasti ajattelevat? Katsotaan. Miksi tää on huono juttu, tää ilmastonmuutos? Koska jääkarhoilta menee elintila. Jaa. No en mä tiedä, ei miksikään. Koska sit niitä enää en kuole. No eiks jääkarhut oot kans söpö? No, en mä nyt tiiä. Lähinnä sen takia, että se muutaman asteen keskilämpötilan kohoaminen on aika painallista. Jääkarhusta ei oo mitään hyötyä. Onko teidän elämässä jotain henkilökohtaista ilmastonmuutoksesta seurannut? No, en kyllä keksi ihan heti mitään. Ei oikeastaan. Tällä hetkellä ei oikeastaan mitenkään, paitsi että toppotakkia ei tarvi enää niin usein kuin ennen. No mä en pääse hiihtää niin paljon kuin ennen. Tällä hetkellä ei kauheasti paljon viila vaikuttanut, mutta vähän epäilen, että kyllä se on, mä oon huolissa. Onko jotain vaarassa teille tärkeintä tämän ilmastonmuutoksen takia? Luonto. Niin, en mä nyt sanois ton. Pelkän, että menetän hyvä ilma. En mä usko, että se nyt mulle henkilökohtaisesti muuta kuin ihan niin moraalisella kannalta, että muille ihmisille se on paljon vaarallisempaa. Lentokoneilla lentäminen on pahasta. Massalomakohteiden tukeminen on pahasta. Miksi me siis katsoisi 50 vuoden päähän tulevaisuuteen? Niin näkisimme Suomen trooppisena lomakohteena. Sen voimme saavuttaa vain tukemalla ilmastonmuutosta. Mitä huonoa, mitä hyvää. Mitä ihmiset asiasta ajattelevat. Eikö se olisi kiva, että Suomessa olisi palmuja ja hiekkarantoja ja lämmintä aina? No ehkä se vähän aikaa olisi, mutta ei se pidemmän päälle ole hyvä idea. Ja kun tänne tulee vaan sateiset ja kylmät talvet. Ei tänne tule helteitä. No olisi kyllä mukava joku hiekkaranta ja aurinko, mutta mä uskon, että tuli joku katastrofi. Minä en ole optimistinen. Niin, eikö se ole kiva, kun tulee kesä ja Suomeen palmuja ja aurinkorantoja? Niin. No. Ja tytöt kulkee vähisvaatteissa. Niin, no, se on mukavampaa. Media pakko syöttää meille materiaalia joka tuutista. Kuinka kierrättää paremmin, ostaa ekoystävällisemmin ja säästää energiaa, vettä ja sähköä. Vaikuttaako tämä oikeasti ihmisten päätöksiin? Vaikuttavatko meidän päätökset mitenkään tulevaisuuteen? Mitä ihmiset oikeasti tekevät asian puolesta ja vastaan? Oletteko te muuttaneet teidän käytöstä mitenkään tämän ilmastonmuutoksen takia? Vähän yritetään pihdata ostamasta turhaa tavaraa. Juu. Joo, mä oon ainakin aina kaljatölkkejä alkanut viemään kauppaa. Se varmaan sitä auttaa. Niin, ja tää tulee junalla stadion. Niin, tai sitten omalla autolla. No joo, ostin auto, joka polttaa erittäin vähän bensaa. Yritän ajaa mahdollisesti paljon polkupyörällä. Onko tästä asiasta liikaa juttua mediassa? On. No, riippuu seuraavasta mediaa varmaan. Liikaa. Entäs tää kaikki mediahälinä, että onko mahdollista, että jokin osa siitä olisi propagandaa ja faktat olisi vähän niin ja näin? En usko. Siinä otetaan vääriä asioita aina välillä huomioon. Jos mä ajattelen, että mulle tulee esimerkiksi kumppanilehti, niin siinä on ihan erilaista tietoa kuin jos ajatellaan laitetaan Ilta-Sanomaan iltalehteen. Se media vähän vääristää aina niitä asioita. En mietti yleensä koko asiaa. Niin ja kyllähän se voi olla tietysti propagandaakin, mutta kyllä mä sitä vähän epäilen. En mä oo kyllä miettinyt niin paljon, en mä osaa sanoa. Pitäisikö sun mielestä asiat kääntää toisiin, että tehdään enemmän ja puhutaan vähemmän? Pitää puhua enemmän ja tehdä enemmän mun mielestä. Ei kaikki vielä ymmärtävät, mitä tapahtuu. Pitää puhua ja tehdä. Molempia. No, kumpi on teidän mielestä suurempi uhka? Lama vai ilmastonmuutos? Mä ehkä sanoisin, että ilmastonmuutos. Lama. Niin. Kyllä mä sanoisin varmaan, että lama. Sanoisin, että ilmastonmuutos. No lama. Lama.
lama on tällä hetkellä ihan nykyaikainen uhka, mutta tulevaisuudessa mun mielestä niin ilmastonmuutokset ovat pelot. Se on pitkäaikaisprojekti vuosi eteenpäin.